Tervetuloa tänne Raksapodin pariin. Oikein lämpimästi tervetuloa tänään ammattina Raksa ja ympäristöinsinööri. Ja mä työllistän sitä Raksamän radioa. Raksapodi. No niin, täällä ollaan kauppakeskus Lauttiksessa jälleen ja pöydän toisessa päässä Korson unilukkari Mikko Merelä. Hän nimittäin myöhästyi tänä aamuna meidän nauhoituksista, koska hän nukkui. Että tervetuloa vihdoinkin lähetykseen. Kiitos, kiitos. Ja tosissaan täällä on tää Lauttasaaren, no sanotaan nyt vaikka, että unelmien poikamies voisi ohjelmaan laittaa sitten vaikka seuraavaksi, että Lauttasaaren unelmien poikamies. Tervetuloa Jarkko Nyhmän. Kiitos, kiitos. Sanattomaksi vetää. Siitä on jokunen vuosi, kun meikäläinen poikamiehenä on, mutta veikkaisin, että olisi aika huono poikamies. Niin, mutta se on sitä TV-taikaa. Niin, totta. Mutta mulla ei ole noista tosi TV-formaateista niin paljon kokemusta kuin sulla. No mutta mennään ripaus eteenpäin tässä jaksossa ja hypätään aiheeseen. Meillä on tänään ammattina Raksa esittelyssä ympäristöinsinööri. Ja meillä on täällä YIT:n ympäristöinsinööri Henna Malmipuro. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Tervetuloa meidän piinapenkkiin. Tänään päästään ottaa selvää sitten ympäristöinsinööri ammatista. Mahtavaa, kun pääset meidän kanssa tästä turiseen. Tosiaan, me vähän nyt kuumotetaan sua sitten insinööriä, että otetaan mehut irti. Mutta lähdetään liikkeelle ihan sä tulit tänne Mäntsälästä, kun sä nyt pöräit. Mäntsälästä tulin, joo. No niin. Kyllä. Ja sä oot ympäristöinsinöörinä. Miten sä oot tähän hommaan päätynyt? Mikä sun suhde rakennusala on näin ylipäätään? No rakennusalaan, no infrarakentaminen isä on ollut, siis hän on hitsaaja. Joo. Ja tehnyt nykyään eläkkeelle jo, mutta ajanut kaivinkonetta, dumperia ja sitten siellä ollut. Et ehkä se on niinku, on silmälääkärissä käynyt pienenä, niin isä otti aamulla kyytiin, käytiin silmälääkärissä ja sitten menin vielä työmaalle jatkamaan hänen mukaan, että sinne dumperikyytiin tai muuta, että on niinku sieltä jo niinku lähtenyt. Mutta vähän niinku vahingon kautta ehkä olen tykännyt lukiossa luin niinku kemiaa, fysiikkaa, matikkaa, bilsaa, että se oli ehkä se niinku, ja ympäristö niinku kiinnosti sikäli. Ja sitten tuli ammattikorkean yhteishaku, niin sitten laitoin paperit sisään ja sieltä paikka tärähti. Et vähän niinku vaihtoehtojen kautta, että biokemiaa ja kemian teollisuutta ja tämmöistä hain hakemaan myös, mutta sitten laitoin jostain syystä tämän ympäristötekniikan sinne ja niin kuin sitten sitä kautta, koulutuksen kautta, niin sitten työmaalle löytänyt. Oliko tämä mikä vuosi, kun sä menit? Mä oon aloittanut siis 2007 opinnot niin joo. Ja sitten venähti vähän pitkäksi, että 2012 valmistuin, siinä kerkesin olla töissä sitten, että vähän niin kuin opinnäytetyä venähti, kun oli paljon työmaita ja sillä tavalla, että konsulttimaailma on pilantuneiden maiden työmaalle on mennyt ensimmäisenä ja sitä kautta sitten. Mites muuten, toi on kuitenkin, kun normaalisti rakennusalalla monesti esimerkiksi isommilla työmailla, siellä on se työmaainsinööri, niin eikö tämä ole kuitenkin täysin oma linjansa? Että onko teillä mitään samoja niin kuin oppiaineita tai niin kuin yhteisiä kursseja sitten rakennuslinjan kanssa? No ei ole. Itse asiassa en tiedä, että onko Lahdessa edes niin kuin rakennusinsinöörin. Että se on mun mielestä tuolla Tampereen seudulla. Mutta kyllä tämä on niin kuin ihan omansa, että ympäristötekniikka, niin, tai se oli ympäristöteknologia oli se suurempi niin kuin linjaus. Ja sitten sieltä löytyi kolme eri vaihtoehtoa maisemasuunnittelua. Ympäristö, biotekniikka ja sitten tämä ympäristötekniikka ja sitten tälle ympäristötekniikan alalle päädyin ja niin kuin rakennuspuoli on ihan tietyllä tapaa omansa, sieltä tulee omanlaisensa ammattilaiset. Missä suhteessa sitten esimerkiksi ympäristöinsinöörit työllistyy? Meneekö ne pääasiassa
tämmöisen infra- tai rakennusteollisuuden pariin, tai niitähän kuitenkin on varmaan aika laajalla kentällä sitten? No on laajalla kentällä, ja siis koulutuskin on aika semmoinen niin kuin laaja, että varmasti niin kuin, no silloin muistan, kun meillä oli joku jätehuollon kurssi, niin jätehuollon opettaja, sitten kuka sitä opetti, niin sanoi, että varmaan 80% menee niin kuin sille puolelle. Okay. Eli johonkin, no näitähän on suuria yrityksiä, missä jätehuoltoa niin kuin mennään, ja se oli ehkä niin kuin sitä aikaa. No sitten toki niin kuin energiapuolelle, vaikka energiapuolikin on niin kuin omansa, niin varmasti osa menee sinne, ja sitten on ripaus meitä, ketkä päätyy sitten tänne niin kuin työmaapuolelle. Toki niin kuin vaikka pilantuneet maat, niin kyllähän se työllistää niin kuin paljon, että missä kaivellaan, niin sieltä melkein maaperänäytteitä täytyy ottaa. Että. Jos pysytään hetki tässä itse koulutuksessa, että onko sinä, tai miten se koulutus, mitä siellä opiskeltiin? Ja oliko siinä jossain vaiheessa erikoistumista tai suuntautumista sitten? No sitten joo, että pari ensimmäistä vuottahan siellä on, niin kuin, no insinöörikoulutuksessa niin on nämä perusmatikat ja muut systeemit, mitä pitää nämä ruotsin kielen kurssit, mitkä ei itsellä mennytkaan hyvin ja muuta. Mutta sitten suuntauduttiin ja tosiaan jätehuoltoa, no oli jotain energiaa tämmöisiä, muistan ihan maan mittaus. Kurssi oli. Sitten oli jotain tämmöisiä niin kuin tietoteknillisiä SolidWorksia, tämmöistä 3D-mallinnusta, hyvin vähän CAD-piirustusta, mitäs muuta. No PIMA-kurssi oli, mutta se oli ehkä niin kuin yksittäinen kurssi. Mutta justiinsa niin kuin aika laajalla skaalalla, että täytyy sanoa, että niin kuin opintojen jälkeen niin mietin justiinsa, että tietääkö sitä yhtään mitään. Pintariipaisu mistään. Vähän joka asiasta niin. Otsikkotasolla, vai kuinka paljon siellä esimerkiksi syvennyttiin sitten joihinkin alueisiin, jos ajattelee, ympäristö on aika laaja käsite. No on ihan hirveän laaja ja ei ihan hirveästi pystytty ehkä niinku syventymään. Niin. Että kyllä mä sanon, että kaiken opin on melkein niinku työelämästä sitten saanut jälkikäteen. Kyllä. Että justiinsa, no ehkä semmoinen niinku pintaraapaisu kaikkea. Joo. No aika, sehän pätee aika moneen koulutussuuntaan tietysti, että jos ajattelee yliopistotasollakin, jossa meet opiskelemaan vaikka sanotaanko, että tuotantotaloutta, niin sehän on niin vaan semmoinen laaja pohjakoulutus, mikä antaa vähän ikään kuin ehkä työkaluja siihen omaan pakkiin, että sitten kun tulee jotain vastaan, niin sulla on ehkä joku haju siitä. Niin, kyllä. Mutta että toi on sinänsä, kun ympäristö on niin laaja käsite, että hankala niin kuvitella, että eihän sitä voikkaa, että sen kestäisi 8 vuotta se koulu. No ei, eikä varmasti riittäisi. Ei se loppuisi ikinä, jos sen, niin kuin sitten, kun sitä tietoutta tulee. Plus, että se on jo vanhaa tietoa sitten vuoden päästä, tai että metodit on uudet. Että. Miten muuten, että minkä verran siellä kuitenkin koulussa ja tuolla, että esimerkiksi sulla, että oli sitten se, että koska mietitään silleen, että jos sä mietit, että okei, että tämmöinen niin kuin rakennustekninen puoli kuitenkin kiinnostaa, että onko se rakentaminen varsinaisesti niin kuin rakennusinsinööri vai niin kuin ympäristöinsinööri, kun sun pitää kuitenkin valita se ennen kuin sä haet sinne kouluun, niin onko sitten tuossa millä tavalla niin kuin sulla oli se, että, niin kuin, että se ympäristö tulee muutenkin luonnostaan sitten? Että niin, vaikea kysymys, mutta siis, siis varmasti se, että mikä niin kuin kiinnostaa, että toki varmasti niin kuin meikäläisenkin koulutuksella niin pystyisi niin kuin ihan sitten jälkikäteen niin menemään vaikka työmaainsinöörin pestiin tai työjohtajan pestiin ja niin kuin rakennusalalle ja ehkä hakemaan jotain uutta koulutusta, mutta niin, en mä osaa sanoa. Mutta tarvitsee kun olla niin kuin ympäristön niin kuin myöskin silleen lähellä sydäntä, että se niin kuin pystyy siellä niin kuin toimimaan ja tekemään? Että no ei varmasti tarvitse, että useinhan, no osan, silloin muistan, niin oli silleen, että mihin viherpiipertä ja kouluun sä oikein meet, niin en todellakaan itse luokittele itseäni välttämättä ihan niin kuin viherpiipertäjäksi. Että, mutta siis niin, että ihan tavallinen maalaisjärjellä olema henkilö. Yleensä ympäristö pelkästään, että joku sanoo, että on ympäristötietoinen tai että niin kuin tekee jotain ympäristöön liittyvää asioita, niin monesti tulee vähän semmoinen niin kuin otsaa niin kuin leimaa, että viherpiipertäjä tai silleen, mutta taas toisaalta. Ehkä nykyään ei enää niin pahasti kuin vaikka 80-90-luvulla. Niin, mutta sitten taas jos opetaan myöskin niin päin miettiä, että harva silleen, että ketä, no en tiedä kuinka moni ympäristöinsinööri vetää jollain vanhalla jenkki V8 niin kuin joka päivä töihin ja takaisin ja taas semmoisia, niin kuin, että
varmaan se, että ne kuitenkin jollain tavalla ne asiat niin kuin kiinnostaa myös sitten niin kuin siviilissä, koska se, että muutenhan kun asioita tulee niin paljon lisää, niin miten sä voit pysyä niin kuin siinä ajan tasalla, jos ei se aihe ole kiinnostava luonnostaan. Niin, no niinhän se on varmaan kuka tahansa, kun hakee töitä, niin täytyy jonkunlainen mielenkiinto olla. Että itselle se tuli nimenomaan vaikka sen Pirsan kautta sieltä lukiosta, että hetkonen, että ehkä kiinnostaakin ja siis muuten, että mitä täällä tykkään kävellä metsässä ja niin kuin siis sillä, että maaseudulta Mäntsälästä lähtöisin, niin sitten niin kuin se, että se on niin kuin tietyllä tapaa lähellä sydäntä, niin täytyyhän, no, työ täytyy valita sen mukaan, mikä niin kuin on mielekästä tai muuten sitä ei jaksa kauhean kauaa tehdä. Et ole katunut sitä tällä hetkellä? En ole katunut, kyllä mä sanoin, että joka päivä oppii uutta ja pääsee vaikuttamaan ja on ollut mielenkiintoiset hommat. Että onko se muuttanut sun ajattelua, että sitten kun sä lähdet opiskelemaan, niin onko se niin kuin, tullut entistä tietoisemmaksi asioista tai kiinnostunut ylipäätään, vai oliko sulla siis syntyjään jo sitten, että toki no luonto kiinnosti, mutta että ei ainakaan vastareaktiota tullut. No ei, no totta kai kun tietous lisääntyy, niin varmasti niin kuin tuska lisääntyy käsikädessä. No juuri näin, että sit sitä miettii, että voinko mä nyt lähteä autolla työmaalle vai pitäisikö mun mennä tuolla junalla kuitenkin niin tosta ja niin kuin, minkälaisia vaatteita sitä ostaa ja niin kuin, että totta kai se, kun sä tiedät jostakin asiasta enemmän ja näin, niin se. Ja aika tuskaa. Ja aika tekee tehtävänsä myöskin ikään kuin ihmisten suhtautumisessa asiaan, mitä enemmän sitä puhutaan ja tuodaan, varsinkin viime vuosina. Mm. Ympäristöasiathan ja ilmastonmuutos ja kaikki on noussut tosi isoksi asioiksi, että en usko, että nykyään kellään on oikeasti varaa olla eri mieltä hirveän asioista. Sitten mennään jo salaliittoteorian puolelle, että jos haluaa oikeasti kieltää jo faktoina esitettyjä asioita, että kyllä näenkö. Kuten siis tämä ammattinimikkeet ja tämän alan ammatit nousee enemmän ja enemmän merkitykseen nykypäivänä. Mikä sitten on niin kuin ympäristöinsinöörin tommonen, tai sun kohdalla, että mikä on sun normaali semmoinen niin kuin työpäivä? Et miten se muotoutuu? Onko se työmailla vai niin kuin toimistossa? Ja miten? No pääsääntöisesti toimistolla, tietokoneen ääressä, luen sähköpostia, katon, mutta sitten on paljon palavereja. Mä siis teen tosi paljon viranomaisyhteistyötä, sitten lisäksi koulutan työmaan väkeä, eli jos on joku hanke, niin sitten heidän niin kuin sinne, että mitkä toimintatavat on. Luon ohjeita, teen suunnitelmia, tämmöisiä vaikka niin kuin, tai työmaan vesihallintasuunnitelmaa, tsekkailen, että hetkonen, että miten tällä kohteella se kannattaa tehdä. Ja sitten toki kyllähän se työmaakierrokset ja muut semmoiset, että käydään katsomassa, tehdään jotain ennen vaikka kun lähdetään kaivelemaan, niin katsotaan, että mitä jotain puustokatselmuksia, että mitä puita kaadetaan ja kuinka paljon tarvii ja minkälaisia kohteita, löytyykö haitallisia vieraslajeja ja vähän niin kuin semmoista. Kyllä se niin kuin, siis hyvin vaihtelevaa, ei varmaan niin kuin samanlaista päivää ole koskaan. Miten sitten tolleen, että no noi puut ja tommoset, niin nehän havaitaan niin silmällisesti, mutta miten sitten, onko teillä, käykö te myöskin semmosia, teekö te minkä verran niin esimerkiksi jotain tutkimuksia tai selvitätte jotain vaikka sitä, että miten se selviää, että onko se pilaantunut maaperä siellä tai että onko siellä jotain niin jätettä. Helsingin ytimessäkin on hyvin paljon kreosoottia ja kaikkea muuta ihanaa sinne, kivattu kaikki mahdollinen, mitä vaan saatu käsiin ja yleensä ne on ollut todella myrkyllisiäkin jätteitä, mitä monen talon alla on tänä päivänä. No joo, kyllähän niin kuin, no, siis tehdään, niin kuin historiaselvitys on ensimmäinen, mikä tehdään niin kuin hankkeella kuin hankkeella melkein. Että jos tiedetään, että alueella on vaikka ollut vanhaa teollisuutta, ollaan kaupunkialueella ylipäänsä, niin todennäköisesti siellä voi pimaa olla. Ja sitten siellä tehdään niin kuin vaikka koekuoppatutkimuksia, eli kaivinkone otetaan työmaalle ennen kuin siellä lähdetään mitään rakennustöitä tekemään. Ja ihan yksinkertaisesti siitä lähdetään niin kuin maakerroksia menemään alaspäin ja otetaan maaperänäytteitä. No sitten toki voi kairakoneella ottaa niitä maaperänäytteitä, että se on niin kuin pienemmässä, tiiviimmässä kaupunkiympäristössä niin kuin parempi vaihtoehto, ettei tarvitse avata ihan hirveän paljon ennekkaan. Eli kyllähän niitä tehdään ja ehkä niin kuin just nimenomaan sen historiaselvityksen perusteella, että mitkä alueet voisi olla sellaisia. Ja sitten
No nyt, mikä on nostanut päätään ehkä viime vuosina, niin on nämä niinku sulfaattimaat, happamat sulfaattimaat, eli ei puhuta pelkästään pimoista, vaan niinku maaperässä saattaa olla muitakin. Kerropa vielä, mikä tämä pimo on. Pima on siis pilaantuneet maat, joo. Niin, eli jos on niinku tällä ammattitermeinä. Sitten puhutaan hasuista, eli happamista sulfaattimaista. Mutta että niitä ennakkoselvityksiähän tehdään tosi paljon. Ja vaikka kaupunkialueella, kun rakennetaan, niin pitää tehdä myös melumallinnuksia ja niin kuin kaikkea muuta. Toki niin kuin riippuen, mitä sinne on niin kuin tulossa. Mutta että selvitellään hyvin paljon. Mitenkään niin kuin tommoinen, että niin kuin aluksi antaa joku esimerkki tuommoisesta, mitä sitten tapahtuu, jos sieltä jotain niin kuin löytyy tuommoista maaperästä tai miten, mitä sitten, että no, sekoitetaanko vähän vettä, niin se on laimeempaa, niin sitten voidaan kivata mihin vaan. Miten se niin kuin käytännössä prosessi, kun se jättää, että niin kuin no siis jos esimerkiksi niin kuin pimoja löytyy, niin sehän tietynlainen lainsäädäntökin siihen niin kuin vaatii, että sitten tehdään niin kuin kunnostussuunnitelmaa ja tehdään niin kuin PIMA-ilmoitus viranomaiselle ja sitten siellä annetaan kunnostustavoitteita, eli niin kuin, mitä sinne voi jättää tai mitä ei voi jättää ja minkälaiset ne toimenpiteet on. Eli kyllähän se niin kuin suunnitellaan hyvin tarkkaan se työ sitten, että millä tavalla vaikka ne PIMAt sieltä niin kuin kaivetaan pois tai vai tehdäänkö jotain tämmöistä paikalla tehtävää kunnostustoimenpidettä, eli on niin kuin eri menetelmiä kyllä. Mutta sitten vaikka niinku työmaavesien kohdalla, eli kun tehdään kaivantoja sinne vettä nousee niinku monttuun, niin sitten siitä usein otetaan niinku työmaavesinäytteitä. Ja jos se niinku osoittautuu pilaantuneeksi tai että siellä on haitta-aineita tai vaikka kiintoaine on liian korkea, niin sitten tehdään erilaisia esikäsittelyitä sitten työmaalla. Et tuodaan laskeutuslavaa tai rikkihappokonttia tai riippuen siitä aktiivihiilisuodatin konttia tai jotain muuta. Että pystytään niinku se siinä paikalla sitten käsittelemään sillä lailla, että se saadaan purkaa edelleen joko hulevesiviemäriin tai jätevesiviemäriin tai niin, miten vaan. Veden kohdalla sen tarvitsee tehdä siellä työmaalla, kun näkee noita, kun monttua kaivellaan työmaalla, niin siellä on yleensä ongelma se, että monesti sitten vesiraja tulee vastaan sieltä ja sitten sulla rupeaa täyttyä ne montut ja monessa tapauksessa niin siellä käytännössä pyörii niinku pumput ihan niinku ympäri päivän, koska sitten taas, mikäli sinne tulee yksikin sähkökatkos, niin siellä on niinku kaivurit ja kaikki on niinku vedenpeitossa. Niin se, että maata sä voit vähän läjittää. Laitetaan se tuohon sivuun, mutta no joo, näinhän se on, mutta kyllähän se niinku sinne kaivantoon, niin no siis työturvallisuuden kannaltakin, että sehän niinku lossaa, eli se maa sinne sitten saattaa mennä, jos sitä kaivellaan ja muuta, eikä se ole yleensä työteknisestikään järkevää sitä märkäkaivuuna tehdä, että kyllähän siellä uppopumpuillahan ne sieltä yleensä pumppaillaan ja siihen niin kuin erityisesti myös, että ei vaan heitellä sitä pumppua sinne montuun pohjalle kaikkia lietteitä ottamaan, vaan mietitään se on se niin kuin pumppaus silleen, niin kuin jo lähtöpäässä. Et siihen niin kuin, varsinkin kaupunkialueella ja muuallakin, niin se, että kun tehdään asiat oikein, niin sitten ei tule sanomista. Toi varmaan aika lailla yhteistyötä myöskin, jos kuvitellaan, että jos kartoitetaan vaikka just vaalaisia eliöitä tai jos joku näkikin sen liito-orava ja sitten en halunnut nähdä sitä, ettei homma kaadu siihen, että kuka ne tutkii sitten ikään kuin. Niin, ne ennakkoon. No siis seurantojahan tekee siis, no kaupungithan tekee siis liito-orava seurantoja ja muita siis jo niin kuin ennakkoon ehkä ja ja myös niin kuin hankkeilla, niin siellähän on biologit, ketkä niitä niin kuin, ja oikeasti ammattilaisia, että niitä pystytään niin kuin ennakkoon tekemään. No liito-oravakartoituksia tehdään kevät-talvella aina. Ei välttämättä, niin kuin, no toki riippuu siitä, että jos työmaa on tulossa, niin sitten pitäisi niitä tehdä. Ja sitten mahdollisesti, jos siellä liito-oravaa löydetään, niin sitten poikkeamaan lupaa tai sitten mietitään toista ratkaisua, että ei mennäkään niin, sinne koskemaan. Eli ne biologit tutkii sitten niitä, mitä Nyman vie sinne omaa naapurimetsänsä, että onko ne esimerkiksi ollut siellä Nymanin pakkastimessa ne oravajätteet niin kuin pari vuotta vai, että onko ne ihan tuoreita? Niin. No mä sanoisin, että kyllä sen ehkä siellä maastossa niin ammattilaiset sen erottaa, että minkälaisia papanoita ne on, että onko ne käynyt pakastimen kautta vai ei, voisin veikata. Jos ajatellaan tämmöistä organisaatiokaaviota vaikka isossa yrityksessä, niin kuin YIT vaikka, niin mihin se rakennus, ympäristöinsinööri siinä ikään kuin tuntuu, että sun työ on kuitenkin semmoista jalkauttavaa, että sä oot nimenomaan liikkeellä ja työmailla,
että jos ajatellaan, että siellä on sitten vaikka yrityksessä on joku HSE-osasto, ympäristöpäällikkö, YMS, jotka on kuitenkin aika paljon toimistoissa ja tekee semmoista työtä, niin onko tämä on sitten nimenomaan se jalkauttava osasto tämä? No kyllä, meikäläinenhän on semmoinen työrukkainen siellä työmaalla niin sanotusti, eli niin kuin ylempää tasoa tulee tietynlaiset vaatimukset ja sitten meikäläinen seuraa lainsäädäntöä, hakee niitä lupia sinne työmaalle ja sitten katsoo valvoolle niin kuin sitä nimenomaan sitä työmaan arkea siellä, että kyllähän niin kuin, no, työrukkainen siellä työmaalla, että ihan niin kuin niin. Ihan siellä niin kuin duunariosasto on niin sanotusti. Että. Joo, mutta se, että just tämä tason kanssa tittelissä, kun on ympäristö ja sitten insinööri kaikki sille tunnistaa, että mikä se on, mutta sitten taas ympäristö niin kuin sanana, se monesti, niin kuin, sitä käytetään tosi monessa, onko se työympäristö vai onko se sitten se niin kuin luontoympäristö vai sitten niin kuin se itse työmaaympäristö ja sulla niin kuin sitä käytetään monessa, niin kuin, mutta siis jos tästä pitää silleen niin kuin vetää niin kuin johonkin niin kuin viivaa silleen, että tosi niin kuin suorasti, niin tämä on nimenomaan siihen niin kuin ympäristöön, niin kuin siihen vihreyteen ja niin kuin luonnollisuuteen ja sitä kautta niin kuin menevä. No kyllä niin kuin ehkä voi, niin kuin, no ympäristövaikutukset, ehkä niin. Se on niin kuin paras sana niin kuin sille, eli niin kuin meikäläisen tehtävänä on miettiä niitä minimoimia, miten sen sanotaan, vähentämistoimenpiteitä, millä tavalla toimitaan siellä työmaalla sille, että niitä ympäristövaikutuksia ei tulisi niin kuin mahdottomasti tai niin kuin näin. Et ehkä se niin kuin ympäristövaikutukset on parempi sana siinä, että mitä meikäläisen asiantuntijatehtävän siinä, että miettii niitä ympäristövaikutuksia, mitä se työmaa tuottaa ja miten niitä saadaan vähennettyä. Joo, mutta kuitenkin vähän avaa, että se ei ole sille työhyvinvointiympäristö, siellä pitää jumppatuntea, että se niinku työympäristöä parantaa. Mutta siis, joo, yksi mistä mä oon vähän kateellinen, toi, että sä pääset niinku työksesi myöskin, niinku, mä oon aina digannut historiasta. Että kaiken maailman historiadokkarit sun muut ja vanhoja taloja, niinku, kaikkea historiaa, jos on jotain remonttia, niin kyllä mä niinku mielelläni niin kuin pelkästään jo kuuntelee, että milloin se on rakennettu, mitä kaikkea siellä on tehty. Ai, tähän on tullut sisävessä niin vastaan, että miten täällä on aikaisemmin. Joo, että meillä on ollut tuolla pihalla tuommoinen vesilytku tyyppisesti. Tai niin kuin ylipäätänsä se, että mun mielestä niin kuin tuommoisen rakennusten historia on mielenkiintoista. Ja sille, että sä saat siitä palkkaa silleen, että me niin kuin käytetään omaa aikaa siihen niin kuin vapaaehtoisesti katsoen jotain niin kuin historiadokkareita ja lukemalla niistä. No joo, kyllä se on ihan mielenkiintoista ja no ennen kuin tuli YIT:lle, niin olin tuolla konsulttimaailmassa, niin siellä justiinsa rakennusten vaikka alapohjista käytiin hakemassa ennen saneerauksia tai muuta niin näytteitä ja sitä piti miettiä, että mitä siellä on tehty siellä rakennuksessa, saattaa olla kuin teollisuusalue, minkälaisia aineita siellä on käytetty tai muuta, että kyllä se on ihan mielenkiintoista ja ihan niin kuin kaupunki. Nyt ihan infratyömaallakin, niin se, että millä tavalla tämä kaupunki on muokkaantunut. Mitä on ollut vaikka 50-luvulla tai 60-luvulla tai 70-luvulla ja jotain ilmakuvia katsoa vanhoja, niin nehän on ihan sairaan makeita. On, ja sitten niin kuin mäkin olin Hakaniemen kauppahallissa, siellä remontoitiin, siellä piti olla kaikki maskit ja sun muut, siellä oli kreosautti ja kaikkea muuta. Ihanaa, raskasmetalleja ja niin kuin se luettelu oli aika pitkä. Mutta kuitenkin sitten siellä löytyi hevosten kenkiä aika paljon. Ja sitten mä olin silleen, että miten niinku hevosten kenkiä, että sit me joka perjantai oli aina pikkuskapat siitä, kuka heittää sitä parhaiten hevosen kenkään, niin sitten voitti se rahasumma. Mutta kuitenkin niin se, ei että perjantai-pulloa. Ei ollut perjantai-pulloa, koska mestarit ei oikein siihen. Mestarit osallistui siihen kanssa, oli niinku perjantai-safka jälkeen, niin jokainen heitto oli niinku euroa ja sitten voittaja sai pitää kaiken. Mutta kuitenkin se oli semmoinen kiva yhteinen setti, mutta se, että niitä hevosenkenkiä, että miten niitä sinne päätyi, eihän siihen aikaan, kun sitä Hakaniemen kauppahalli on tehty, ei ollut mitään niinku tommosia koneita. Ne on tuotu oikeasti hevosilla ja siellä niinku käytännössä tilanne se, että hevosi ajettiin ihan loppuun ja sitten niinku täyttömaata tarvittiin. Sitä kaivettiin ihan mistä sattui. Ja sitten jos se hevonen niinku saisi laakin siitä, niin sehän jäi sinne. Et niinku, se oikeasti kuopattiin sinne. Joo. Niinku, ja se on vaan niinku, se todellista niinku elämää ollut siihen aikaan, että sille, no, me tarvitaan täyttömaata. Ja toi hevonen tuossa sanoi, että se
niin pahasti loukkasi jalkaa, ei sitä mihinkään saa, etkä saa mitenkään sitä pois. Niin se jätettiin sinne täyttöihin sitten ja totta kai lopetettiin. Ehkä se just se, niin kuin... se nuorin sitten, että no lyö sitä lekalautta. En mä halua. Niin. Mutta se, että miten meillä on niinku muuttunut se rakentaminen ja tolle, että mitä sinne kipataan ja niinku kaikki. Et se, sekin siihen aikaan, kun sitä rakennettu, niin se on kaikki ollut ihan niinku erilaista. Mutta oot säkin jo jonkin aikaa niinku ollut niinku rakennusalalla, niin ootko sä huomannut tässä näin nyt niinku muutosta, mitä tässä on niinku tapahtunut ja kuinka iso? No onhan se, siis maailma on muuttunut tässä, että itse on noin ensimmäisen kerran niinku Pima-työmaalla ollut 2009, niin pilaantuneiden maiden työmaalla toki siellä niin kuin se ympäristö on niin kuin tietyllä tapaa vahvasti mukana, mutta jo se niin kuin asenne kaikessa tekemisessä ja muussa, niin onhan se siis valtavasti muuttunut. En mä tiedä, onko se tämä ilmastonmuutos vai niin kuin kiertotalouspuheet vai mitkä vaan, mutta lainsäädäntö toki kiristynyt ja muuttunut tässä näin niin kuin edetessä, mutta ihan niin kuin jo työmaan arjessa sen huomaa, että ehkä semmoinen jo eläkkeellä oleva silloin 2009 jo niin kuin viimeisiä vuosia työelämässä olevat mieshenkilöt, niin eivät ehkä asennoituneet, että kun he on tehnyt niin kuin monta kymmentä vuotta tietyllä tavalla ja ei näitä ole ennenkään tarvinnut. Ei ole ennenkään tarvinnut tällä tavalla käsitellä tai tehdä tai muuta, että nehän on silloin aikaisemmin vaan tonne noin öljyt vaihdettu ja roppu auki ja sitten sinne valuneet maahan. No, isäni on ollut tosiaan tällä alalla, niin hän myös kertoo, hän on jo eläkkeellä oleva infratyömaan mies, niin on se muuttunut. Ja siis niin kuin kyllä sen huomaa niin kuin omalla työurallakin, että nykyään niin tullaan jopa niin kuin vetämään hihasta, että voitaisiko me tehdä tällä tavalla. Niin kuin, että hei, että olisiko tämä hyvä idea, että saataisiko me niin kuin vaikutuksia vähennettyä tai että olisiko tämä oikea tapa tai hei, hän keksikin tämmöisen. Niin kuin, että se on niin kuin oma-aloitteista jo, niin kuin siis sillä tavalla, eikä se ole silleen, että sieltä joku tulee ja määrää, että nyt nämä pitää tehdä tällä tavalla, kun viranomainen sanoo, vaan että se on niin kuin tullut enemmän niin kuin joka päivästä arkea. Mennäänkö me niin kuin edellä niitä lain määritteitä? Että onko teillä kuitenkin tavoitus se, että ei mennä siinä minimitasossa? Että... No kyllä mä sanoisin, että joo, että se niin kuin lainsäädäntö on minimitaso, mutta että kyllähän jos sä haluat niin kuin erottua ja olla parempi ja niin kuin kilpailijoista ja muualta, niin kyllähän se tarvii niin kuin miettiä etupeltoon. Plus, että lainsäädäntö muuttuu ja tiukkenee koko ajan. Niin se, että jos sä menisit koko ajan minimitasossa, niin siitä tulisi aikamoinen harppaus, että sä pääset oikeasti, että jossain vaiheessa se kiristyy, niin hetkonen, mitäs me nyt sitten tehdäänkään. Eli kyllähän niin kuin... Siitä on tullut semmoinen maineenhallinnan työkalu myöskin yrityksille, että nykyään, koska tieto kulkee ja kännykät on kaikilla ja mitään ei voi tehdä salassa, niin myöskään sen, että autoarmiossa, jos siellä laskettaisiin ne öljyt jostain koneesta jonnekin tonttiin, niin kyllä se hyvin äkkiä olisi otsikoissa ja sitten siellä näkö ylintä johtoa myötä seliteltäisiin naamapunaisena tätä, että no. Joo, kyllä, juuri näin. Yksittäinen tapaus. Joo, ja eihän se niin kuin niin kehittyvä ala ja niin kuin, no, tämä maailman tilannekin ehkä sen jo määrittelee, että kyllähän meidän tarvii jotain niin kuin oikeasti tehdä ja miettiä ja etupeltoon. Et ei se, niin kuin, no, lainsäädäntö sanoo jotain ja se on tehty vuodella joku aina ja sit sitä aina kehitetään tietyn ajan väliin, mutta kyllähän se täytyy niin kuin olla niin, että sitä niin kuin mietitään koko ajan, että miten voitaisiin tehdä paremmin. Mitäs sä oot käytännön töissä nyt sitten, mitäs projekteja sulla on tällä hetkellä ja no mitä sä niissä teet? Tällä hetkellä on tuossa Raidejokeri-hankkeessa allianssiprojekti ja siellä no, näitä justiinsa nimenomaan viranomaisyhteistyötä ja työmaan jalkautusta, niin kuin ohjeiden jalkautusta ja työmaan koulutusta ja muuta. No, projekti alkaa olla aika pitkällä, että nyt on semmoista raportointihommaa ehkä enemmänkin, että mietitään, että mitä tuli tehtyä ja saadaan niin kuin viimeiset asiat kansiin niin sanotusti. Tätäkin on tehty tosi pitkään jo, että onhan tosi pitkiä työmaita ja Raidejokerikin siitä, kun se lähdetään suunnittelemaan ylipäätään ja lupia siitä, kun puhuttiin, ja kaikkea että se tulee, niin siitä 10 vuoden päästä se vasta niin kuin ekat tulee niin kuin
aikaisin tämä lähtee käyntiin. Milloin tämä pitäisi olla muuten junat kulkemassa? No tammikuussa 24 on. Että meillä... Niin siihenkin on vielä no sen verran aikaa, on, vaikka on, niin sun, sä mietit tässä niin loppuraportteja kirjoitellaan. No kyllä, mutta sehän on siis no, pikaraitiotien hanke, niin tota, kyllähän se niin on, että ensin me rakennetaan siellä, saadaan nyt tehdään tällä hetkellä pintarakenteita, kasvualustaa levitellään, kivitöitä, semmoista niin kuin viimeistelyhommaa. Ja sitten sen jälkeen alkaa koeliikenne. Eli kyllähän se niinku kaluston ja radan testaaminen vie aika ison osan aikaa. Et nyt on niinku varikolla saatu ne hommat jo käyntiin. Ja... Pitäähän ne junatkin tehdä jossain vaiheessa. No niin, sekin. No ne on jo kyllä tilattu ja on meillä ensipäin ainakin, vai kaksiko meillä jo on. Okei. Okay. On jo niinku ihan varsinaista. Mut toi on itsekin näki silloin sillä Matikylän metrossa, että tuntuu, että siinä vaiheessa kun rakenteet, niin kun, no näähän rupeaa rakenteet niin kun näyttää valmiita, niin siinä vaiheessa vasta tuli ne niin kuin teknikot ja kaappelit ja sun muut. Että se niin kuin periaatteessa siinä vaiheessa, kun me oltiin sille, että okei, me rupeaa olemaan valmista tässä, niin vasta se, siinä vaiheessa sinne tulee sit niin kuin sisään ihmiset, jotka sitten rupeaa tekemään sen niin kuin kaiken piuhaa ja kaapeliin, että sitä menee niin miljoonittain, puhumattakaan sitten sitä niin kuin noita koekäytöistä, että ei, nekin on aika pitkä kestäviä hankkeita. On kyllä, ja ehkä niin kuin se, että omat hommat sanoo, että alkaa olla lopuissaan, niin kyllähän se, niin kuin, jos mietitään infratyömaan ympäristövaikutuksia, niin kyllähän ne siellä alkupäässä on. Että kun aletaan se kuokka laitetaan maahan, niin silloinhan meidän vähän ennen sitä jo, no ennen sitä on pitänyt hakea, jos tarvii hakea lupia tai tehdä meluilmoituksia tai tämmöisiä niin kuin lainsäädännön, vaan että kyllähän meidän tarvii niin kuin miettiä, että milleen me tehdään ja hakea ne luvat. Ja sitten kun se kuokka laitetaan maahan, niin siitä alkaa nimenomaan se niin kuin, ehkä semmoinen valvonta ja tukena oleminen, että tota, mietitään, että millä tavalla sit saadaan itse siinä rakentamisessa ne vaikutukset minimoitua. Ja sitten kun aletaan taas päällysrakentamista ja täyttötöitä tekemään, niin eihän siinä enää hirveästi niinku semmoisia ympäristövaikutuksia ole tai tule. Että niinku meikäläisen tontti usein niinku sitten loppuu vähän niinku siihen. Mites otetaan tähän väliin vähän palkasta, miten minkälaista palkkaa ympäristöön niin sinne yrittää saa ja onko siinä niinku, mistä se rakentuu, onko se niinku kuukausipalkka vai onko teillä niinku jonkinlaiset suoritelisät ja bonukset vai miten se niinku, minkälaista palkkaa ja mistä se rakentuu? No tällä hetkellä niin on niinku kokonaispalkka ja siihen saa niinku hankkeelta, kun on projektityöläinen, että on niinku projektilla, niin sitten siihen tulee, saattaa tulla tulospalkkiota siihen päälle, että on tämmöiset tulospalkkiojärjestelmät. Mutta siis itse kun olen aloittanut niinku työurani, niin olin ihan tuntityöläinen siellä konsulttimaailmassa ja lähti siitä. En muista, maailmakin on siitä muuttunut, mutta semmoinen 2800 jotain semmoista. Mutta että kyllähän se niin kuin itse jos miettii nyt tämän hetkistä, niin kyllähän niin kuin on palkkakehitystä tapahtunut niin sanotusti, että saattaahan se sitten mennä, että on, riippuu työkokemuksesta ja että miten on suuntautunut vaikka ympäristötekniikkaa, kun olet lukenut, että ootko suunnittelutoimistossa vai rakennusalalla vai jätehuolto tämmöisessä, niin saattaa jopa ihan hyvin palkkoihin päästä. Eli kuitenkin puhutaan, niin kuin, että se aloitteleva pääsee siinä melkein jo 3 000, niin missä sä näet silleen, että missä on se haitarin niin kuin toinen pääty silleen, että... No varmasti riippuu kokemuksesta ja iästä, tai siis niin kuin kokemusvuosista ja siitä, että minkälainen kokemus on, mutta kyllähän se niin kuin 5 000 voi ihan hyvin päästä. Okay. Ainakin. Joo, eli periaatteessa siellä niin kuin pystyy myöskin päästä paremmin kuin työmaa niin kuin normaali niin kuin mesu. Esimerkiksi, tai totta kai sielläkin puolella sitten on yksilöitä, jotka saa sitten ylittekin sen, mutta että teillä on samanlainen tämmöinen kuitenkin järjestelmä, projektikohtainen, että mitä myöskin niin kuin monella siis työmaa-insinöörillä on, koska te olette myöskin tietyllä tavalla siellä niin kuin vähän samalla kategoria-alueella samassa niin kuin työpanoslistassa. Joo, että meikäläisen työnkuva on niin kuin nimenomaan aika lailla semmoinen samanlainen kuin vaikka työmaa-insinöörin tai muu, mutta on niin kuin ehkä yksittäinen henkilö siellä niin kuin asiantuntijana, mutta tekee hyvin paljon niin kuin semmoista, niin kuin, no voin sanoa, että ehkä siinä työmaa-insinööritasolla semmoista asiantuntijahommaa, niin on sitten samanlainen, että mä oon nimenomaan projektityöntekijä, niin sitten niin kuin ne projektituloispalkkiot ja muut niin kuuluu siihen. Joo. Sä oot nimenomaan keskittynyt sitten infrapuolen
hankintoihin? Tai joo, kyllä tällä hetkellä joo. Ja on niin kuin, no, onko teillä siis YIT:llä sitten rakennuspuolella oma ympäristöinsinööri? No siellä on omia ympäristöihmisiä kyllä, ja joo. Miten vielä tuohon palkasta, että onko se niin kuin, paljon se voi tuo tuotantopalkkio tai tuo niin kuin prosentuaalisesti tai missä niin kuin luokissa se pyöritään, kun monesti sitten esimerkiksi niin kuin, sanotaan se, että työmaa mesu, että niiden palkkaa on kuraa, mutta sitten kun ruvetaan katsoa sitä, mitä niillä voi olla ne suoritelisät, niin sitten yhtäkkiä sille, että okei, se palkka onkin ihan niin kuin kohtuullista. Että sä kysyt vaikeita prosentuaalisesti, no, mutta siis täytyy sanoa, että kyllä se ihan hyvä. Vai no kyllä siinä tuhansista puhutaan. Joo. Mutta sekin tosi riippuu, että niin kuin kuinka pitkä työmaa on että ja miten se on niin kuin pärjännyt, että siihen se peilaa tulospalkkia. Jos onnistutaan hyvin, niin siitä palkataan, niin kuin, myös palkitaan hyvin, sanotaanko näin. Mutta onko se, niin kuin, kun sit sä jaat sen vähän niin kuin kohteisiin, että niin kuin kuukauteen, se, jos menee työmaa hyvin, kun, okei, sä voit olla työmaalla vaikka vuoden tai puolitoista, ja sitten saat vasta lopussa sen, niin kuin, sitten se tulospalkki on niin kuin könttänä, mutta totta kai se nousee suhteessa sen määrän, mutta puhutaanko siinä niin kuin muutamia niin kuin 1-200, mitä siinä mahdollisesti voi saada kuukaudelle lisää vai osaako no, heittää jotain karkeaa? Kauhean vaikea sanoa, kun olen itse ollut niin pitkällä työmaalta, montako kuukautta tässä on ollut. Mutta sanotaanko, että siis mitä mä sanoisin? No varmaan 500-1000, varmaan sillä haitarilla. Eli sillä just että se tulospalkki on merkittävästi voi nostaa, jos sä hoidat hyvin työn, niin kuitenkin palkkaa. Joo, kyllä siitä palkitaan hyvin tehdystä työstä, niin voin sanoa, että palkitaan niin kuin projektikohtaisesti. Että. Nämä projektit on tietysti, jos infrapuolellakin on, niin voi olla sitten aika erilaisia. Ja se tietysti on varmaan työn suola ja rikkauskin myöskin, että se ei ole semmoinen 25 vuoden junahanke menossa nyt tässä tätä yhtä rataa tehdään. Sä puhuit siitä meriveden talteutosta, onko se joku semmoinen, mistä saa jo puhua? Joo, kyllä, joo, että kyllä se on. Eli nyt on sinänsä kuulosti tosi mielenkiintoista projektilta vaan, mutta että kuvaa vaan sitä työn monipuolisuutta. Että. Joo, kyllä, että nyt on päässyt mukaan semmoiseen aika merkittävään hankkeeseen, eli Helenin meriveden lämmöntalteenottohanke, ja siinä tosiaan on niin kuin tarkoitus, pitkällä tunnelilla otetaan tuolta merestä vettä ja viedään se sitten lämpölaitokseen ja siellä se, niin kuin, en ymmärrä siitä prosessista sen kummemmin, mutta otetaan talteen se sieltä se meriveden lämpö ja sitten sen jälkeen se puretaan sitten takaisin mereen se vesi, että meillä on nyt juuri kehitysvaihe alkanut ja vielä on niin kuin, en tiedä hankkeesta ihan hirveästi, mutta silleen mutta niin varmaan aika monipuolista sit, niin osa-aluettahan siinä on, jos ajatellaan, että työskennellään ensinnäkin meressä tai merellä ja sitten plus, että kalliossa ja louhitaan ja on kaikkea niin veden kanssa tekemisessä mereeliöiden kanssa tälleen, että se ei ole ihan sillä lailla, että no, tässä on nämä pari juttua vaan. No ei, kyllä täytyy sanoa, että no allianssihanke tämäkin on, niin varmasti syy siihen, että on allianssihanke, niin eihän tämä mikään niin kuin helppo hanke ole, että vaikka nyt kuulostaa, että tehdään tunnelia ja otetaan merivettä ja lämmitetään ja laitetaan takaisin, niin onhan niin kuin meressä niin kuin eliöstöä, kaloja. No sitten lisäksi se, että miten me siellä sitten tehdään se ottopää esimerkiksi, että miten me estetään, että ne kalat ei pääse sitten sinne itse prosessiin ja myös se itse työskentely, että miten me estetään ne vaikutukset siihen mereen sen rakentamisen aikana. Eikä se laitesukeltaja lumpsaa sinne. No ei, niin. Vapaa-ajan sukeltaja ei vaan se sinne ja sitten on siellä lämmityslaitoksessa sisällä, että ahaa, että mitäs nyt niin. Niin ja sitten ylipäänsä niin kuin rakentamisesta aiheutuu niin kuin melua ja pölyä ja tulee kuljetuksia, että tässäkin on, puhutaan aika massiivisista niin kuin määristä. Niin louhintamääristä, niin se, että on siinä paljon mietittävää, mutta joo, esimerkiksi verrattuna Raide-Jokeriin, niin onhan tämä ihan erilainen hanke ja ihan erilaiset niin kun mietintä, niin kun, että erilaisia ympäristövaikutuksia, toki samanlaisia, mutta että tehdään kuitenkin, että louhitaan ja niin kun rakennetaan merellä ja
Sitten taas pikaraitiotie, niin eihän se merellä rakenneta. Tai, no, yksi tunneli, Patterimäen tunneli, sinne tehtiin, mutta louhittiin, mutta että ei ehkä niin kuin samassa mittakaavassa. Mutta tämä on varmaan sitten muutaman vuoden juttu. No kyllä, joo, kehitysvaihe tulee kestämään nyt 2 vuotta ja sitten siihen vielä lisäksi sitten toteutusvaihetta. Että mutta nämä jotenkin tietynlaiset projektit, niin kuin tämäkin esimerkiksi kuulostaa, tämä on niin kuin todella mielenkiintoinen. Minusta tuntuu, että tässäkin myöskin se, että yhtenä syynä, minkä takia tämmöisiin hankkeisiin halutaan lähteä, niin on tietyllä tavalla se, niin kuin sä lähdet tämmöiseen hankkeeseen, josta tulee ihan uskomaton määrä louhosta. Jos on hyvälaatuista kalliota, niin sitä voi tehdä niin kuin sitten näitä, missä vaatimukset tosi kovia, vaikka moottoriteiden niin kuin sitä sepeliä, jota siellä on pohjalla ja sun muuta vastaavaa, että sillä niin kuin, että okei, se on niin kuin kallis iso hanke purata sinne niin kuin, ja tehdä isot tunnelit, mutta sitten taas lähtökohtaisesti sillä saadaan myöskin erittäin hyvälaatuista kallista raaka-ainetta taas jalostukseen jonnekin muualle ja sitten se, että mä en tiedä minkä verran tässä tulee se, että tehän kuitenkin joudutte jotain niin kuin ottaa siitä erilaisia näytteitä, jotta sitä voidaan taas käyttää jossain muualla taas sitten kohteessa, niin että se varmaan kuuluu myöskin siihen teidän operaatioon. No kyllä, sitä joudutaan jo ja ylipäänsä niin kuin infratyömaalla se niin kuin niin tässä hankkeessa kuin muissakin hankkeissa, niin se kiertotalousajattelu, eli eihän me haluta mitään massoja viedä maan kaatopaikalle vaan sen takia, että se nyt on helppoa. Vaan siis, että kyllähän sitä niin kuin, jo niin kuin ympäristövaikutusten, mutta myös niin kuin kustannuksen kannalta, niin onhan se järkevää, että sille löydettäisiin semmoinen niin kuin paikka, ja mikä olisi mahdollisimman lähellä, ja sen saataisiin niin kuin hyötykäyttöön. Eli, ja sitten lisäksi niin kuin nimenomaan ympäristö kiittää, ja sitten lompakkokin kiittää siinä, että onhan se näin, että ei tarvii neitsellistä vaikka kallioperää murskata tuolla ja hakea sitä vaikka nyt jonnekin teidän pohjille tai mihin tahansa rakennuspohjalle sitä sepeliä tehdä niin kuin neitsellisestä, vaan jos on tulossa jostakin, niin mietitään jo sille niin kuin jatkokäyttö. Joo. Mutta kuitenkin se, että se myöskin kuuluu teidän työkuvaan, se, että projekteista tämmöiset niin kuin toinen varsinaisesti ei ole ylijäämä, koska niin kuin kannataan sieltä työmaalta pois, että se on arvokasta niin kuin joo, kyllä, siis kyllä mä mietin jo paljon niin kuin kiertotalousasioita, vaikka nyt teen myös vaikka betonimurskeesta niin kuin tämmöisiä mara-ilmoituksia ja kaikkea, mietitään niitä paikkoja, että onko se soveltuvaa johonkin. Ja niin kuin no itse en ole tässä projektissa joutunut koskaan betoninäytteitä hakemaan, mutta konsulttimaailmassa hain paljonkin niitä ja osaisin niitä hakea. Meillä oli konsultti sitä varten, kun ne kävi hakemassa, mutta että katoin niitä tuloksia ja niin kuin mietittiin, että mihin se soveltuu ja onko asetusten mukaista. Ja, että kyllä joo, niitäkin asioita. Etin vastaanottopaikkoja, jos ei ole semmoista soveltuvaa, niin mietitään, että mihin voidaan viedä ja asianmukaisesti käsittelyyn. Ja näin. Aika niin kuin laajaa niin kuin kaikkea, mitä voi miettiä tähän palikkaan liittyvään. Niin minkälaiselle ihmiselle tämmöinen ammatti sopii? Sitten, kelle se voisit lämpimästi suositella? No kaikille. En mä tiedä, siis semmoisille, ketkä on kiinnostuneita ympäristövaikutusta, niiden minimoimisesta yhteiskunnasta. Tykkää päästä niin kuin kehittämään ja innovoimaan. No, välillä joutuu tekemään semmoista pakkopullaa, jotain raportointihommelia ja semmoista, että vähän niin kuin yksinkertaisempaa. Mutta hyvin monipuolista hommaahan tämä on. Pääsee vaikuttamaan ja miettimään just ratkaisuja. Puhuit tuossa alussa niin kuin matikan, fysiikan ja kemian lahjakkuudestasi. Niin, onko tämä niin kuin edellytys? Ei ole. Että en mä ihan hirveästi en ole tarvinnut laskinta tai mitään muutakaan. Että ei ole silleen, mutta ehkä se on niinku tullut vaikka niinku tietyllä tapaa mielenkiinto tämmönen, miten tämä yhteen niinku maailma toimii. Entä sitten taas päinvastaisesti, että kenelle ympäristöinsinöörin työ ei sovi? Minkälaiselle? Taas päinvastaisesti työ. Toinen on, että kelle sopii, mutta kenelle se ei sovi? No ehkä semmoiselle, ketkä kukaan ei välitä tästä niinku yhtään tuon taivaallista, ei ajattele, että ympäristöasiat on jotenkin ei niin kuin ihan turhaa ja mitä tämmöistä ja niin kuin semmoinen, että totta kai tarvii olla niin kuin tietynlainen intohimo siihen, mitä tekee, niin jos ei sulta löydy semmoista, että sä haluat tehdä ympäristön kannalta vaikka työmaita hyvin, niin silloin ei ehkä kannata hakeutua alalle.
vissiin kuitenkin sä oot aika paljon, totta kai koulusta oot saanut niin kuin perustietoja, mutta sä kuitenkin joudut varmaan jonkin verran myöskin niin kuin opiskella sit itsenäisesti lisää ja eri tutkimuksia koko ajan tulee joka puolelta. Niin... No kyllä tässä joutuu ottamaan selvää, sanotaanko niin. Näin ja opiskelemaan ja joka päivä varmaan oppii jotain uutta, mutta siis, ja siis lainsäädäntö muuttuu, niin pitää ottaa selvää, että hetkonen, mitäs tää lakipykälä ja nyt niin kuin vaikka uusimpana uutena jätelainsäädäntö, kun jätelaki uudistui, niin kyllä sitten jouduttiin sitä tapaamaan, että hetkonen, mitä täällä sanotaan ja mitä tää tuo meille lisää ja muuta, että et kyllä joo, sanoisin, että saa itseänsä kehittää siinä, että jos ei ole yhtään kiinnostunut sellaisesta, että haluaa tehdä jotain niin kuin muuta, että ei halua kehittää ja ei halua oppia itse lisää, niin sitten ei ehkä sovella. Kyllä tässä tarvii niin kuin oppia ja kehittää ja olla niin kuin siinä ajan hermolla. Hyvä. Olisiko meillä ympäristöinsinööri nyt katsottu aika tehokkaasti? Oh. Rupesko äijää nyt kiinnostamaan, että kohta lähdet ympäristöinsinööriksi lukemaan, että kaikille sopii. Kaikille sopii. Ei, siis kaasua tuo kuulostaa, nytten, niin, niin. Tuo kuulostaa ihan oikeasti niin kuin mukavalta työltä. Ja mun mielestä mahtavaa, että me ollaan nyt esitelty taas yksi ammatti justiinsa teille, niin jos kiinnostus heräsi, niin ehdottomasti nyt sitten vaan suuntautumaan sinne alalle. Kiitos Henna vierailusta. Kiitos paljon. Kiitos sinullekin, Mikko, kun tulit paikalle. Ja se on juurikin näin, mutta mun mielestä on ihan makeata, koska en mäkään tämmöisestä ammatista olisi tuolla normaalisti työmaaympäristössä niin kuin oppinut. Että tämä kuitenkin kuuluu merkittävästi siihen ammattina Raksaan rakennusalalla on satoja eri ammatteja ja työtehtäviä. Niin. Ja sitten jos sä työntekijänä kuuntelet tätä lähetystä ja sitten sä huomaat, että teillä on ympäristöinsinööri sillä tonteella, niin nyt sä tiedät, että mitä se teki. Ainakin pintaraapa sun. Niin. Kyllä. Kyllä. Hyvä. Me lyödään pillit pussiin ja tältä erää ja palataan ensi viikolla asiaan. Ensi viikkoa. Morjens. Moro. Moi.